kääntyy vielä päätyä kohti ja että Teiralovaa ei anna hänelle tässä rauhaa. Kiekko Niemiselle, joka vetää välittömästi aseensa lataukseen. Palukiekkokin tulee. Tapani sutii sitä maalia kohti. Flexit paukkuvat, mutta tilanne jatkuu edelleen ja kiekko päätyy miinuskulmasta. Tšekin maaliin ohi Klara Peslarovaan, joka ei ilmeisesti saa pidettyä etukulmansa kiinni. Ja näin se tulee, se turnauksen ensimmäinen ylivoimamaali Suomelle. Noora Tulus tuulettaa maalin tekijänä. Ja vihdoinkin tämä toimii. Koko viikko tätä ylivoimaa haukuttu tässä toivossa ja nyt se sitten onnistuu. Joo, Tšekki antaa aika aggressiivisen paineen, mutta hyvin pystyi Suomi pelaamaan tämän. Ja tuossa Tulus luki oikein hyvin, että pystyy vielä pelaamaan kiekon maaliin tuosta. Ei ihan nollakulmasta, mutta aika lailla. Peslarova ei tähän maaliin varmasti ole järin tyytyväinen. Kiekko pomppaa hänen patjastaan ysään. Teiralova saa kiekko keskialueella, antaa sitten harhan syöttö ja tässä on Suomella kuitin mahdollisuus. Sanni Vanhanen ei jätä sitä käyttämättä ja peli on Suomelle 2-0. Tosi hieno suoritus Sanni Vanhaselta siitä, Risto, ja pääsee läpi ja taitava maalintekijä on Vanhanen, niin kyllähän siitä varmasti laittaa laukauksella sisään. Niin taitava, että selostamossa Reetta Valkjärvi tuuletti jo hyvissä ajoin, niin kuin kiekko oli maalia nähnytkään. Luottoa oli. Joo, kyllä on muutama maali häneltä nähnyt tuossa naisten liigassa, niin luotto oli, että tämä menee sisään. Se on Teiralovan vaan henkilökohtainen virhe. Tšekki haluaa pysyä kiekossa kiinni, joten siinä mielessä kyllä Teiralova toteuttaa ihan pelitapaa, mutta tarkoitus ei tietysti ole antaa kiekkoa metrin päähän vastustajalle läpiajoon. Hukkaa sen kuitenkin keskialueella ja nyt olisi Suomella ja Emilia Vesalla olla vastaiskun paikka. Daniela Pejova vastassa ja Vesa pystyy asentamaan kiekon Škodovan pään vierestä yläkulmaan. Ei käydä hyökkäysalueella, ellei siellä ole oikeasti jotain tehdä. Suomi on kerran oikeastaan hyökännyt tässä erässä ja peli on 3-0. Emilia Vesan yksilösuoritus kasvattaa Suomen johdon jo 3. Joo, tuossa oli Antti Roikalt hieno katko ja siitä Vesa sai upea laukaus ihan ylähyllylle. Ja ehkä hieno palkinto Vesalle, on pelannut tosi hyvin tämän turnauksen ja tekee töitä vaihdosta toiseen ja nyt sai myös sitten sen palkinnon siitä. Ja kun ylipäätään on vähän kaivattu nyt onnistumisia niiden kärkiketjujenkin ulkopuolelle, niin nyt Sanni Vanhanen ja Emilia Vesa tehneet molemmat maalin tänään. Se on tervetullut asia ihan leveydenkin kannalta. Vielä muutama sekunti ylivoima Tšekillä jäljellä, mutta nyt aika vaikea syöttöyritys. Teiralovaalle ja Karvinen liittää peli 4-0. Suomi tekee nyt kyllä todella kliinistä jälkeä hyökkäyspäässä ja Tšekki ei varmasti ymmärrä, että miten tällä pelin kuvalla lukemat voivat olla nämä, mutta Suomi ottaa jo 4:llä. Michel Karvinen iskee alivoimalla. Ja hieno katko savolaiselta ja siitä Karvinen lähtee ja savolainen tarjoilee aika hienosti siihen. Ja sanotaan, että Suomen on iskenyt ehkä just niistä kaikista laadukkaista maalipaikoista, ehkä sitten vähän vähemmänkin laadukkaista kyllä tänään, että kelpaa meillä. Nyt epäonnistui Tšekin pelin avaus. Suomi pääsee kääntämään keskialueelta. Noora Tulus. Ja kiekko pomppii takatolpalle onnekkaastikin Viivi Vainikalle. Peli on 5-0. Ja tämä ottelu ei kyllä lakkaa hämmästyttämästä. Suomi on ollut todella kylmä maalipaikoissa tänään. Viivi Vainikka 5-0. Se on sitten pieni pomppu ja hienosti on Vainikka siellä maalilla iskemässä sitten sisään. Noora Tulus laukoo ja olisiko näin, että kiekko muuttaa suuntaa kahdestakin paikasta. Siitä kerran Škodovaa ei ehdi reagoida. Kiekko pomppaa hänen patjastaan Vainikalle ja Vainikan on siitä aika kiva pistää tyhjään maaliin. Joo, ja Vainikka on myös ihan unohdettu tonne takatolpalle, että ei ollut lähistölläkään puolustavaa. Povalivova oli tosiaan tammikuussa pelattuin alle 18-vuotiaiden MM-kisojen paras pelaaja. Sekä virallisen raadin että aika monen tarkkailijankin mielestä, kun nyt tulee sitten Tšekki ylivoima hyökkäykseen ja siinä menee nyt Anni Keisala nolla rikki. Denisa Krisovaa syöttää, Teresa Vanisovaa viimeistelee ja Tšekki pääsee taululle. Hyökkäysalueella suomalaiset pelaajat saivat koloroida keskenään, mistä tilanne sitten lähti ja 3-1 hyökkäys. Hienosti pystyt Tšekki hyödyntämään tämän ja viimeistelee siitä. Ehkä hieman onnekkaasti toi viimeinen pomppu tuohon. Jos toisaalta katsoo pelin koko kuvaa, niin vaikka tässä kuinka olisi Anni Keisalalle nollaa toivottu, niin tietyllä tavalla se olisi vääryys, jos Tšekki tässä nollille olisi jäänyt näillä paikoilla, mitä siellä pitkin peliä on ollut.
Valmentaja Carla McLeodin suojatti siis paitsi maajoukkueessa, niin myös ottavan PV-ohjelijoukkueessa, kun tsekki on ottanut maalivahdin varsin aikaisessa vaiheessa pois. Ja se kostautui nyt varsin nopeasti. Rohkea veto kuitenkin tsekin valmennusjohdolta. Miksipä toisaalta ei, kun ero on se, mikä se on, mutta tämä johtaa siihen, että se ero ainoastaan kasvaa ja Suomi johtaa nyt 6-1. Joo, kyllä näitä nähdään nykyään yhä enemmän ja enemmän, että aikaiset vaiheet otetaan maalivahtiin pois, mutta totta kai tässä on aina sitten se riski, mutta onhan tuo ero suuri jo alun perin kaputtavaksi. Petra Nieminen lyö heti punaiselta kiekon sisään.